Jakso 8, Impivaaran tyttäret, viimeinen valinta. Tämä on viimeinen tarina. Ja se on vaikein. Sorolan saaressa, Jaakkiman pitäjässä, kerrottiin miten hyvin vanhana aikana tämä maa oli rikas ja rahvasta paljon. Silloin, näet sie, oli täällä ihan toisenlaista väkkiä, ne oli vennäinuskosii. Sitten tuli suuri Ruotsin sota. Ihmiset ryövättiin ja poltettiin. Ja sitten kertoja osoittaa kädellään. Tuossa on Impivaara. Josta tytöt silloin hukuttivat itsensä mereen. Yksi lause. Niin lyhyt. Ja niin raskas. Tytöt, joiden nimiä emme tiedä, seisoivat Impivaaran kalliolla ja katsoivat alas Laatokan aaltoihin. Takanaan palava kylä. Edessään tyhjyys. Ja he tekivät valintansa. He hukuttivat itsensä mereen. He hyppäsivät. Tai he kävelivät aaltoihin. Taru ei kerro yksityiskohtia, eikä tarvitsekaan. Tärkeää on se, mitä he valitsivat, mieluummin vesi kuin vihollinen. Impivaaran tarina on ollut niin tunnettu, että se liittyy myös toiseen paikkaan ja toisiin nimiin. Annin rintana ja Annin kallio on samankaltaisen kertomuksen paikka. Mutta miksi tämä tarina on kestänyt? Miksi se kerrotaan yhä, kun niin moni muu on unohtunut? Ehkä siksi, että se tiivistää kaiken, mitä Laatokan rannoilla on koettu. Kaikki sodat, kaikki menetykset, kaikki valinnat, joita ei pitäisi koskaan joutua tekemään. Impivaaran tytöt ovat kaikkien niiden puolesta, jotka eivät voineet kertoa omaa tarinaansa. Ja samaan aikaan kuin tytöt tekivät viimeisen valintansa Impivaaralla, koko yhteisö ympärillä teki omansa. Asukkaat muuttivat pois ja kaivoivat aarteet maahan. He luulivat pääsevänsä takaisin. Mutta jäivätkin pois. He kaivoivat kullat ja hopeat maahan. Merkitsivät paikat muistiinsa. Ja lähtivät itään, kohti Venäjää, uskoen, että palaisivat, kun sota on ohi. Mutta he eivät palanneet. Ja niin Laatokan luoteisrannikko hiljenee. Vanhat kreikanuskoiset kyläyhteisöt hajoavat. Kirkot palavat. Kellot upotetaan. Aarteet kätketään. Ja tilalle tulee hiljaisuus. Mutta ei ikuinen hiljaisuus. Sillä uusia asukkaita tulee. Suomenuskoisia, luterilaisia. He löytävät tyhjän maan, joka on täynnä jälkiä. Kalmistoja korkeilla mäillä. Sässynöiden lahonneita seiniä. Kivivalleista koottuja linnamäkiä. Ja he ihmettelevät, keitä täällä ennen asui. Ja vanhat asukkaat, ne harvat, jotka jäivät, kertovat. Kertovat meteliläisistä ja Jaakko Puntuksesta. Kertovat kelloista Laatokan pohjassa ja aarteista peltojen alla. Kertovat Vepsästä, joka piiloutui lampiin. Ja Impivaaran tytöistä. Niin syntyy perinne. Niin syntyy kansan muisti. Ja sitten, yhtenä kesänä vuonna 1879, tulee nuori mies kulkemaan kylästä kylään muistikirja kädessään. Hän kyselee vanhoilta ihmisiltä. Hän kuuntelee. Hän kirjoittaa muistiin. Hän ei tiedä sitä silloin, mutta hän tekee jotain korvaamatonta. Hän pelastaa tarinat, jotka muuten olisivat kadonneet kertojiensa mukana. Sillä vanhat ihmiset kuolevat. Ja heidän mukanaan kuolevat tarinat, joita kukaan muu ei enää muista. Mutta nyt ne on kirjoitettu muistiin. Ja me voimme kuulla ne. Olemme kulkeneet 8 jaksossa halki Laatokan luoteisrannikon muistojen. Olemme kuulleet jättiläisistä, jotka jättivät maan pienemmille tulijoille. Olemme nähneet kivilinnat, joihin kansa vetäytyi vihollisen tullessa. Olemme kävelleet tappelutantereiden yli, joissa ruoho ei kasva. Olemme kuulleet kellojen uppoavan Laatokan syvyyksiin. Olemme tavanneet Jaakko Puntuksen, paimenpojan, joka kasvoi jättiläiseksi kansan muistissa. Olemme maanneet Vepsän kanssa vedessä, hiljaa, henkeä pidätellen. Olemme seisseet pyhän tuomen juurella ja tuoneet ruokaa kuolleille. Ja nyt seisomme Impivaaralla. Ja katsomme alas. Mutta me emme hyppää. Me palaamme takaisin. Sillä tarinat eivät ole kuolleita.
Ne ovat edelleen eläviä. Joka kerta kun joku lukee nämä sanat tai kuulee nämä äänet, Impivaaran tyttöjen tarina elää uudelleen. Ja Vepsä nousee jälleen lammin vedestä. Ja Jaakko Puntus heittää kiven ja voittaa jättiläisen. Ja meteliläisten isä sanoo tyttärelleen, nyt meidän täytyy lähteä pois. Ja jättää maa tulijoille. Maa jäi. Kivet jäivät. Tarinat jäivät. Ne ovat edelleen siellä, Laatokan luoteisrannikolla. Maa, jossa jokainen kivi kertoo tarinan, jokainen kumpu kantaa muistoa ja jokainen mäki on joskus ollut jonkun turva. Tätä maata ei enää voi kävellä. Nuo rannat ovat rajan takana ja kylien nimet ovat muuttuneet. Mutta tarinat eivät tunne rajoja eivätkä kieliä. Ne kulkevat siellä, missä ihmiset niitä kuuntelevat. Ja nyt te olette kuunnelleet. Kiitos siitä.
Hui.